Mä oon Alessandro ja mä opetan teille, miten tehdään majoneesi. Eli mitä me tarvitaan on aika simppelit raaka-aineet. Kananmuna, rypsiöljy, etikka ja vähän suolaa. Ja sillä saadaan tehtyä. Tämä voi tehdä myös käsin vatkaten, mutta mä haluan käyttää tämmöistä langatonta bamiksia. Tekee elämän niin paljon helpommaksi. Otetaan suola tähän viereen. Ja aloitetaan sillä, että pistetään kananmuna pohjalle. Voi tehdä pelkästään keltuaisestakin, jos haluaa, mutta mä käytän koko munaa. Tilkkaetikkaa. Tilkkasuolaa. Hyppysellinen suolaa. Ja sitten muuta kuin... Lisätään pikkuhiljaa öljyä. Voi tehdä se ensin sen majoneesin valmiiksi ja jälkeenpäin maustaa millä haluaa. Tai sitten voi tehdä makuöljyä, josta tekee sitten sen majoneesin kokonaan. Tärkeintä tässä on se, että on kärsivällinen siinä öljyn kaatamisessa. Että katsoo koko ajan kun kaataa, varsinkin jos kaataa isompia määriä, että se ottaa sen kaiken öljyn sinne sekaan ja sitten jatkaa taas öljyn kanssa. Ja ei saa lämmetä liikaa toi emulssia, koska muuten se leikkaa. Ja jos se leikkaa, niin leikkaaminen tarkoittaa sitä, että se erottuu. Eli nyt alkaa olla kohta puolin sitä paksuutta, mitä me halutaan. Lisätään pikkusen öljyä vielä. Yes. Ja tässä meillä on majoneesi. Eli tosiaan majoneesi on emulsio. Emulsio tarkoittaa sitä, että saadaan sekoitettua kaksi ainesosaa, mitkä ei normaalisti sekoitu keskenään. Me saadaan sekoitettua ne jollain. Ja tässä tilanteessa joku on toi etikka. Se etikka auttaa me tekemään tämmöisen tasaisen emulsion kananmunalla ja öljyllä. Toimii myös soijamaidolla. Ja pystyy tekemään myös kauramaidolla, mutta kauramaidolla kun tekee, niin tarvii vähän xantanaa sinne joukkoon. Ja siinä on meidän majoneesi.